siihen sitä suuntausta suurin piirtein, että se olisi samalla. Se menee ihan ristiä. Kato Jukka sit samalla kun oot siellä, että... No vaikea on katsoa, kun se on niin alhaalla. Niin ei oikein mihin verrata. Se on ainakin ihan vinkkelissä. Niin, tästä on hirveän sitä Samin puolta niinku alaspäin. Oho, nyt meni liikaa. Pitäis nostaa ylöspäin, että näkis, kun ei sitä oikein voi osaa verrata. En minä pysty täältä maanjuoresta jo katsomaan. Nostatko vähän ylemmäs? No nyt se johtaa Nyt se on ihan vinkkelissä. Mutta siellä on niin paljon niitä sakaroita. Sakaroita on niin paljon, että ei osuu. Tuolta alaspäin. Hop, liikaa. Takas. Jos sitä keskipleetistä kiinni, niin ei ihan heti periksi. Hop. Liikaa. Miten se? Siis... On nimittäin niin pieni. Sitten kun liikkuu kaikki, niin on vähän vaikea arvioida. Vähän vielä tuolta. Ihan... meni liikaa. Se on niin, kato... Nyt kun se liikkuu koko hoito, niin... Miten Sami kiinni? Hop. No se on käännettyä siitä. No on se kyllä ihan hituusen. Ehkä tuota hituusen voisi nostaa. Vähän se näyttää. No ei se näy mihinkään. Hop, meni varmaan liikaa, joo. Höt. Siinä se on. Vähän nyt ruveta hiuksia valamaan. Nyt tarkastetaan mittarin, se on päin vittua. Se on heiluu niin helvetisti. No niin on. Ihan päin vittua.